Ja näin tähän sähköiseen 50 metrin selkäuintiin viime vuoden porukoista mukana neljänneksi tullut Laura Tjelberg, 9. Sylvia Kuusisto ja Alina Antila 15. Ja Mia Pentillä kisa ennätys 30.11. Ja tällä hetkellä keskiradoilta Laura Tjelbergin johdossa tullaan. Lauralla tilastoissa on muuta aikana 30.51 ja yksi mestaruuskilpailuistakin on jo. Ja Laura Tjelbergille 30.96. Sylvia Kuusisto Aurajoen uinnista 31.19 ja Alina Antila 31.71.